vaatteet laitetaan. Ville homman hallitsee, kun pyykki kuiva on. Vaatteet viikataan ja sitten kaappiin laitetaan. Paidat likaiset, sukat hikiset, lakanoissakin joku tahra on. Ne täytyy puhdistaa, aavun tarjoaa to meidän Ville Lakkonen. Oikea ohjelma, nyt pitää valita. Pesuainetta muista lisätä. Kun hanan aukaiset, ohjelman valitset, on pesu valmis alkamaan. Rumpu pyörii, pesukoneessa pyykki puhdistuu. Rumpu vahtoaa, linkous kuivattaa, puhti puhtaat vaatteet on. Sitten kuivumaan, vaatteet laitetaan, Ville homman hallitsee. Kun pyykki kuiva on, vaatteet viikataan ja sitten kaappiin laitetaan. Lukku aukaise, vaatteet valitse, kirjopesuohjelma sitten valitaan. 40 ei päästä värejä, vesipesua joskus tarvitaan. Linkous täysille ja kone tulille, huuhteluainetta voit myös lisätä. Hana aukaise, jos apu tarvitset, kutsu paikalle Ville Lakkonen. Rumpu pyörii, pesukoneessa pyykki puhdistuu. Rumpu vahtoaa, linkous kuivattaa, puhti puhtaat vaatteet on. Sitten kuivumaan, vaatteet